Se on kohta. Kävin. Hyvä passo. Mä en oikein, tää ei oikein oo niinku tarpeeksi kappia. Otetaan kunnon sauni tuohon. Ei se kyllä ole, vaikka mä koittaisin tulla tai Sulla ei tehty Tästä täytyy jättää irti silleen, että kun tää on viikko käytetty, niin voi ottaa täältä jenkemiin suorilta. Ai. Menisikö pyörittää? En mä nyt vielä. Kohta ois lähtenyt. Ollaanko täällä jossain 7-luokalla? Joo. Sladdi. Mikä? Sladdi. Toivottavasti stadilaisten oma. Sladdi. On sladdi on ihan, se on Ihan perus. Never heard. Mä voin keksiä kyllä omia sanoja sitten. Ei kun siis ihan sladdi on ihan virallinen. Tästä on biisikin, mä laulan sen kohta. On. Mikä mä sanoin äsken? Se joku Sladdi. Slaikka. Joo, se on kyllä. Christian. Kiitos. Mitä helvettiä? En odottanut kyllä. Kun ei meidän pitänyt tulla tänne saatana nukkumaan. Niin. Kyllä mä uskon, että ne tulee tähän. Ne on vaan vittu nylkemässä toisiinsa tuolla vessassa. Ansaisivat kyllä jonkun suitin tai jotain semmoisen jonkun oma huoneen. Niin. Pääsivät oikein kunnolla touhuumaan. Niin. Ei tarvitse täällä roiskia muiden peitoille. Vittu kiva, kun peitto on liimoutunut sohvaan kiinni. Mitäs teillä on? Kunnioituksella eikä vitsi vai mitä? Joo, On todellakin. Kauniit sääret on ainakin. Joo, siis todellakin. Okei. Ja nyt sä astut vaan niin, että sä laitat kantaväen ensin. Ja sit sä laitat... Ja sit kävelet niinku normaalisti. Mut sitten rento. Vähän kun kävelisit puujaloilla. Ja ota tällä... Sä et voi pitää sun käsiä näin. Pidä tätä. Vittu. Okei, toi ei oo hyvä. Pidä kaljaa. Hankkeet sä et voi ite nähdä tätä sun ittees. Ja rentoudu. Kävele normaalisti Vittu mä kaadun näillä. Miten on saatanan korkeat? Laitat vaan... Kävelet vaan näin. Jäbä tärisee. Kävelet sen, laitat se kantaväen ensin. Laitat. Hyvä. Joo. Mutta aika... Aika silleen vedättää leuan tälleen. Kyllä täytyy sanoa, että tässä kyllä arvostus nousee niinku... Sattuuko se? Kaikki, ketkä En mä tiedä, eikö satu, mut vittu heilu. ketkä käyttää Mutta toi korkkareita, on varmaan liian pystyy isotkin niinku sulle, olemaan... niin se vaikeuttaa vähän sen, mutta tää alkaa mennä paremmin pikkuhiljaa. Perse Ja ulos. sitten heiluta lantioita, tai Onpa, on, kun sä astut, niin sit vaan niinku teet niinku näin. Ja sit kun sä astut, teet niinku näin. Semmosia tämmösiä siroja. Kyllä mä sun catwalkille ottaisin. Tollasia siroja sit. Nauraminen. Christian. Oi pasta. Jee, nyt mä odotan innolla tätä. Vegaani. Ai niin vege. Ei siellä sellaista sanottu. Kaikille. Kaikille. Nyt voi tehdä 2 ruokaa. Tekee kaikille ruokaa. Tarvii kaikille sama ruokaa. Mut siis vege pitää silti tehdä. Niin siis. Joko me syödään kaikki vegetaa. Okei, meillä on tässä 2 ekaa kokkia. Ne vaihtuu sitten, kun tulee sumutorvi. Sitten mietitään lisää. Ruorimies. Voi olla ruorimies. Otetaan siitä notkea nuori mies ruorimieheksi. Infotyöntekijä, olkoon hän vaikka Timo siitä edestä alkuun, jokaiselle kyllä riittää hommaa. Siivoustyöntekijät, siitä 2 takaa, Milla ja Kimmo. 5 henkilökunta, 2 kappaletta siinä. Nice. Ja keittiöhenkilökunta meillä on. Tässä on meillä jako selvä. Keittiö, mikä sä oot? Mä en oo mitään vielä. Kiiltä. Eli ruori, info, siivous, ekaksi. No toinenkin 5 ruori. henkilökuntaa. Toisaalta sitten taas, kun eilen tuli niin kivoja kehuja, että ei saa vetää, niin sitten taas niistä oli kiva. Kuka sua kehu? Anu. Kuka sua muu? Se Anu on, mä käyn sanoa sille, että Käy lyökusettari. Ja kun Anu lupasi olla mun varaäiti tai varatyttöystävää sanoa, että ei käy. Varaäiti, tai miksi Anu olisi ollut? Mikä kenen Anu on? Eikö Anu ole 30? 32 vai 31? 31. Eikö sä jotain 40? Minä? Niin. Vittu.
Marokki. Se ei ole. Tomaattinen. Dragihän tää on. Eikö Tää Dragin ei pidä olla dragi. vähän... Mitä tää sitten? Tää piti olla vaan muotoinen, että sä sait valita ihan mitkä vaan vaatteet. Me tulee drag show sit myöhemmin. Okei. No mulla on aika drag Et olla. sä voit Krisu niinku olla ihan vaan mies, jolla on naisten vaatteet, jos sä Okei. haluat. No, mä haluan olla Christiana. Tai tiedättekö, mä en oo drag queen. Joo, siis siis mä mut kun sä kannat ittees arvokkaasti, sehän riittää. Ja silleen, että mä en ymmärrä, niin kuin, että kun ei tässä ole kenelläkään tarkoitus halventaa, ketään täällä ei varmasti ajattele, että tää on halventavaa. Hän ehkä Tää on halventaa tämmöstä- itseään, jos jotakin. Niin, tää on ehkä tämmöistä Okei. niinku, pukeutumista ja hassuttelua mun mielestä, mikä ei ole mun Okei. mielestä ikinä paha. Tavallaan mun mielestä se hassuttelu on niinku, tai pukeutuminen on tosi kiva juttu ja se voi olla tavallaan, tää voi olla hauskaa tää tavallaan tekeminen, mutta ehkä tavallaan just se, että koska me tietää, että sun tarkoitus ja kenenkään tarkoitus täällä ei todellakaan halventaa, mutta tavallaan me ei voida silti välttyä siltä, että meidän yhteiskunnassa on paljon sellaisia tavallaan feminiinisyyttä halventavia vitsejä, jotka nähdään niin, että kun tavallaan mies laittaa hameen päälle, Ei niin oo se on kauaa. hauskaa. Look at me. No niin, on hieno musta hame ja valkoiset rintsikat ja sitten ollaan valkoinen niinku kaapu.